Hei, Pati Rallaa, se olisi Tupeke jo tässä ihan itse. Ja mulla on askartelun nurkka tää ja hiipulla on tommonen frisbee. Onko se noin hyvä frisbee? Niin. Joko te arvaatte näistä, mitä tulee? Eli kyytte. Ei olla menossa naimisiin. Ollaan nyt 7. vuosi menossa meidän häistä. Hämäläisten ladan kokoontuminen olis, niin eikö se ollut 27. päivä tätä? Kyllä. Ja Napialan vanha koulu, Terva Koski. Kolmostieltä tehdään opasteet sinne Ladan Jussin kanssa. Sitä niin kuin järkätään yhdessä kahteen tyttöön. Niin meikäläinen tekee näitä opasteita nyt tässä. Ja niin innoissaan tuossa sahasin näitä ja kun mun piti aluksi vaan katsoa nää, että tavara, että mistä mä sitten teen niin kuin huomenna nää. No, mut tuntuu, niin se lähti taas vähän laukalle toi homma ja no, mä tässä ajattelin, että mä rupeen nyt vähän maalaa tässä muutama, niitä on tossa nipussa, niin näitähän voi sitten käyttää muissakin sitten vastaavissa, niin missä on ladakokoontumisajo, niin sinne pääsee myös kattelee ulkopuolisetkin ladoja, niin siellä on jotain mielenkiintoista tekemistä, siinä yritetään keksiä, mutta mä kyllä kerron siitä likempää, ja tuolla Vasaanin kirjassa eli Facebookissa on siitä tietoa, ja meidän somevastaavahan osaa kertoa enempi kuin Reija teki sivuksi. Eli milläs nimellä se löytyy? No ihan sillä, mikä eli sä jo kerran sanoo. Niin. Joo. Siinä, että siellä on paikan päällä. Olisi siellä tarkoitus olla ja möllötellä ja ihmetellä. Ja sitten Ladan Jussin rantsille niin sanotusti jatkot. Jatkot siitä, että Leppäkoskelle sen jälkeen. Että siinä on muutama tunti yhdessä oloa ja tollain. Mulle tulee ystäväni Kepan tallilta. Tulee sit kanssa. Tulee meille yökylää tuohon meidän vaunuun. Ja on sitten Keijon kanssa lauantai aamusella kiinnittämässä näitä kylttejä. Pitää vaan jostain rimatekas, mutta mitkä saa, mihin saa sitten nää vedettyä akkukoneella kiinni, niin eka rautakangella tehdä pieni reikä maahan ja saa sitten nää koputeltua paikalleen. Mutta tämmöstä mä tässä. No niin, no hei. Hiipu, älä mene elämään nyt. Koko koira maalissa. Noin. Tämmöstä mä tässä aloin tekee, niin jatketaan tätä seuraavana päivänä, eli teille näkyy ihan tässä, niin katsotaan kohta. Homma edistynyt innoissaan, unohin kuvata taas ja hiipukin on täällä. Ja tässä on näitä nippu näitä ladakylttejä ja porattu reijät tohon, että saa sitten puihin kiinni ja tässä on nää kuivumassa. Ja sitten ei tarvitse muuta ottaa kuin kyprokki ruuveja, meinas tulla kyplokki, niin niitä ruuveja sitten ja akkukone ja rautakanki ja leka, niin saa noin maahan hyviä. Sitten on nippusiteitäkin muutama, että saa muutaman kiinni, niin saa sitten 27. päivä Napialan vanha koulu ja kello 12
alkaa, että kannattaa tulla ajoissa, jos tulee katsoa. Siellä on Janakkalan Sanomakki live-striimiä kello 12 alkaa. Mutta tämä oli tämmöinen video näiden rakenteluista. Tämä on pätkissä kasattu, mutta se ei haittaa. Kiva, että katsoit videoa ja tuu sinne katsoa ladoja, jos haluat. Oot täällä päin. Ja Facebookista löytyy Hämäläisten ladamiitti tietoa siitä. Ei muuta kuin pitäkää itsestäni ja toistani erittäin hyvää huolta. Moikka moi!